naurattamaan pikkuhiljaa. Ensimmäinen kannullinen melko lailla tuhottu. Tämä on kyllä hyvä. Otapas tuo kannu tuolta. Siinä vielä lirut pohjalla. Ja tässä vaiheessa on kaksi mahdollisuutta. Joko käyttää näitä tämänhetkisiä hedelmiä, marjoja täällä, tai sitten tehdä uudet. Niin jos päädyt tekemään uudet, älä missään nimessä käytä, siis heitä noita roskiin tai viemeriin tai mihinkään tahansa, vaan syö ne. Siis nehän sieltä alkoholia kerää nuo marjat ja hedelmät ja sen semmoset. Ja oi oi oi. Joo. Tää täytyy sanoa, että sangria toimii vallan mainiosti. Kaikki me sain tästä läheiset häädettyä. Kukaan ei jäänyt minun kanssa tähän nautiskelemaan, mutta en minä nyt hirveästi kaipaakaan. Mulla on tuo radio ystävänä, niin tämän kanssa täällä sitten vietetään päivä. Oi, nyt sitä läikähti jalan. Joo, pitää nämä häiriötekijät, eli videon kuvaus sitten vähän vähemmäksi heittää. Ja ehkä laitan raporttia vielä tuosta toisen kannullisen loppumisen jälkeen, niin katsotaan, luistaako minulla kieli vielä vai onko kielellisessä ulosannissa ongelmia. Nähdään. Niin, ja tuota, kipsi.